Tulee semmonen kultasignaali. Tää on ihan savimaata tässä. Oho! Tämmönen hassunmallinen hevosen kenkä. Oho, ai tommonen. Joo. Mitä noin oliko? Eiks niillä ollut joku kaviovika? Oi, taas mennään. Tosin kesä alkaa olemaan jo lopuillaan ja edellisestä metallinetsintäreissustakin on aikaa reilut 2 kuukautta. Tällä kertaa palasin alkukesän metsäkohteelle, jossa on vanhan kärrypolun tai hevostien jäänteet. Viime kerrallahan kohteen tutkinta jäi pahasti kesken, jos sitä oli ollenkaan. Mutta nyt ei menty telttailemaan, vaan suoraan asiaan, eli tutkimaan kärrypolkua ja sen ympäristöä. Ja täältä se touhu paikan päällä näytti. Happi. No. No. Näyttää vähän vanhemmalta hevosen kengältä. No, toivotaan, että se tuo onnea. Hieno naula. Jepä, orki. On täällä tänne. Toivottavasti se on sitten tätä vaiva-arvoinen joku. Nyt lähtee kyllä hyvin. Varasti hyvin. Joo. No niin, nyt on. Ei! Kauhea vaiva, mut hei, se on vanhan näköinen hylsy. Eikä siellä muuta sit oo. Mut hylsyssä on hyvä signaali. Se on yllättävän hyvä. Niin. Ei näin hyvä. No se on varmaan kultaa sitten. Niinpä niin, kultainen hylsy. Löytyihän sieltä kuitenkin jotain mielenkiintoistakin ja signaaleja oli yllättävän paljon, varsinkin rautaa, kuten hevosen kenkiä ja niiden nauloja. Joten kyllä, löydöstä voi melko turvallisesti päätellä kärrypolun olleen yleinen kulkuväylä ainakin 1800-luvulta lähtien. Mutta tutkitaan nyt löytöjä tarkemmin. Tosiaan, rautasignaaleja oli yllättävän paljon, joista suurimman osan jätin kiltisti kaivamatta. Joitakin vahvimpia signaaleja toki kaivoin ylös, kuten tämän esineen, jota aluksi luulin jonkinnäköiseksi viilaksi. Mutta onkin jotain muuta, jonka käyttötarkoitus on tuntematon. Ajoittaisin 1900-luvun puolelle. Tämä renkaan puolikas on luultavasti hevosen valjaista ja tämän toinen puolikaskin löytyy muutaman metrin päästä. Kullanvärinen pinnoite erottuu vielä hyvin, mutta eipä taida olla kultaa, vaan nikkelöintiä tai vastaavaa. Tuskin on kauhean vanha, sanoisin nykyaikaista tuotetta 1900-luvulta. Hylsyjä löytyy tuttuun tapaan, joista 2 otin talteen. Tämä pienempi hylsy on nykyaikaista Sako Oyn tuotantoa. Isommasta ja vanhemmasta hylsystä kantaleimat ovat syöpyneet lähes kokonaan, eikä varmaa tunnistusta pysty tekemään. Mutta mielestäni siinäkin olisi Sakon kirjaimia näkyvissä. Veikkaisin sinne 20-30-luvuille tämän hylsyn. Pieni pullea nappi ja ilman kuviointeja.
tämä on tehty 2 osasta juottamalla ne yhteen joko tinalla tai hopealla ja tietysti lenkki vielä juotettu taustapuolelle. Jos oikein muistan ja olen käsittänyt, niin tämä juotostekniikka oli käytössä ennen prässäystekniikkaa, joka tuli 1800-luvun loppupuolella käyttöön. Joten tämä nappi olisi ajalta ennen sitä, mutta 1800-luvulta tämäkin silti lienee. Tämä messinkinappi on mielenkiintoinen ja saattaa olla uniikki siinä mielessä, että siihen on mielestäni omistaja itse kaivertanut kirjaimia ja symboleja. Ylhäällä on säteilevä risti, keskellä kirjaimia ja alhaalla 2 sapelia ristissä. Ehkä tämä voisi olla 1700-1800-luvun sotilaan univormusta nappi, jota hän on itse koristellut, tai voiko tämä sittenkin olla sinettileimasin? Sillä ihan hyvän leiman se antaa ja kirjaimet voisi olla näinkin päin järkeviä. Mielenkiintoinen löytö joka tapauksessa. Kärrypolun toinen kolikkolöytö oli yllättävän hyvässä kunnossa oleva vuoden 1928 5 markkaa. Näitä löytyy ihmeellisen harvoin, kuten 5 markkasia yleensäkin. Tämä alumiinipronssista valmistettu kolikko on mielestäni yksi kauneimmista Suomen markka-ajan kolikoista. Pitkästä aikaa löytyy myös hopeaa tämän vuonna 1890 lyödyn markan muodossa. Ihan tavallisessa käytössä tämä ei ole kuitenkaan ollut, sillä palasin samalle peitetylle kuopalle hetken päästä uudelleen ja siellä oli vielä signaali olemassa, jonka tietysti kaivoin ylös. Ja tällainen hopeanpala sieltä nousi ja sopii kolikkoon kuin rusina maksalaatikkoon. Eli selvästi kolikkoa on käytetty joko koruna tai kellon perässä. Tämä hevosenkenkä oli mielestäni löytöhetkellä kuitenkin se kaikkein mielenkiintoisin löytö, sillä se voisi olla melko vanhakin. Hevosenkenkiä kun koittaa ajoittaa, kannattaa huomio kiinnittää naulareikien määrään sekä onko kengässä naulaurat. Jos kengästä löytyy ura sekä 4 tai enemmän naulareikää per puoli, niin kyseessä on yleensä moderni hevosenkenkä. Tässä näyttäisi olevan 3 naulaa per puoli eikä naulauraa, mikä viittaisi vanhempaa sepän tekemään kenkään, mutta vielä vanhemmaksi vihjeeksi tässä näytti olevan löytöhetkellä aaltoilevaa ulkoreunaa, joka voisi ajoittaa tämän jopa rautakaudelle, mutta tämän kengän aaltoileva reuna taisikin olla vain ruosteesta muodostunut optinen illuusio. Sepät kuitenkin tekivät omanlaisiaan kenkiä pitkälle lähihistoriaankin ja voi tämä toki olla muutaman 100 vuoden ikäinen hevosenkenkä, mutta tuskin yhtään vanhempi. Siinä ne tämänkertaiset löydöt ja kiitos jos jaksoit katsoa videon. Uutta videota tulee jälleen jossain vaiheessa, kunhan ehdin taas piippailemaan. Näkemiin. Niin, eihän kesä mennyt ihan ilman löytöjäkään. Kävin Huttalan Linnavuoren lailla Piikkiössä yhdellä iltaoluella ja pintalöytönä silmiin osui tällainen löytö. Ei toi, vaan toi. Mikäs se mahtaa olla? Pitäisikö jättää siihen vai otaks mä sen sieltä? Otetaan se. Mikä se on? Okei, no. No joo, kyseessä siis joku poletti tai leikkiraha. Näitä kai saa netistä tilattua, mutta kyllä se löytöhetkellä sykettä vähäksi aikaa kuitenkin nosti.